että olette tanssin ystäviä. Nyt nimittäin pääsemme samban maailmaan. Kuka teistä osaa sambaa? Eeva niinkö osaa sambaa, ettei hyvä Eeva rohkea. No niin, tämä on siis meidän tuoreimmalta levyltä, joka on tehty 3 vuotta sitten. Juuri nyt olemme tekemässä 3. levyä, siitä tulee 3. täräydys. Mutta tässä Samba Karnevaali, tulkaa kaikki lähemmäs, nyt tanssitaan sambaa! Nyt kun ne pääsee heiluttamaan vanteita ja kunnolla! Oikealla erittäin hyvä kielto apisella naishenkilö erittäin Lannin liikkeellä. Näin, tulkaa vaan lähemmäs! Nyt heilutetaan! Täytyy juosta kadulla ilman paitoja. Samban rytmin liikkeä muut vetää mukaansa. En oo täällä pelkästään viettelemässä naisia. Samba karnevaaleilla, Brasilia matkasi. Samba karnevaaleilla, länti ottaa matkasi. Samba karnevaaleilla, Brasilia matkasi. Samba karnevaaleilla, länti ottaa matkasi. Täällä ihmiset rentoutuu, ja kuullaan niiltä valmistautuu. Uskella karnevaali odottaa, jalka alkaa kututtaa. Vaikken mikään osaakaan, ei oo mennä tanssimaan. Samba karnevaaleilla, Brasilia matkasi. Samba karnevaaleilla, länti ottaa matkasi. Samba karnevaaleilla, Brasilia matkasi. Samba karnevaaleilla, länti ottaa matkasi. Tiedä mitään shampoista. Mä en osaa yhtään tanssia. Mä en tiedä mitään shampoista. Mä en osaa yhtään tanssia. Seppo Hovi! Missä? Siellä on valmenappi! Lännettä! Heiluta! Lännettä! Se oli Samba Karnevaalilla! Erinomaista illan jatkoa. Kuulinkin, että bändi alkaa soittamaan hieman rytmikkäämpää musiikkia. Seuraavaksi minä olen Rudolf Kukka. Vieressäni on Arti Kultakurkka! me olemme Channel 47. Kiitos!